Volkswagen Centeri Airportti Vantaa. Nyt tosi hieno auto, tämmönen Audi S8 sedani. 4-litrainen V8 TFSI Quattro, eli tuo nelivetoinen Tiptronic automaattinen vaihteinen. Tuommoinen musta, hieno musta. Tai tähän autoon tietenkin sopii. Ajettu tällä 13 000 kilometriä ja 2014 vuosimallinen sedan ja tosiaan automaattivaihteinen nelivetoa Quattro. Ja käyttövoimaltaan bensiini. CO-päästö tässä on 225. Näin isoksi auton siis on moottori, se on kyllä tosi vähän. Kaupungissa 13.6, maantiellä 7.3 yhdistetty 9.6. Moottorin tilavuus on 3993 kuutiosenttimetriä, eli tuo 4-litrainen pata. 520 hevosvoimaa pitäisi varmaan monelle riittää, ja huippunopeus on rajattu 250 ja vetomassat menee jarruilla. Tässä on hienot varusteet tämmöisessä autossa, nyt tällä hintaa pitää tietenkin olla. Nelivetonen, eli tämä Quattro automaattivaihteessa, tuo Tiptronic, tietenkin autohuolto kirjattu ja Suomeen ensin rekisteröity auto. Navigointilaitetta löytyy, laajennettu nahkapaketti on tässä autossa muun muassa. Ja sitten on Xenonin hienot ajovalot, jossa on kaikenlaista erilaista toimintoa mukana, jotka mukautuu tien ja maaston mukaisesti muun muassa ja vastaan tulevan ajovalojen reaktioissa. Sitten löytyy ESP-ajovakaus, hallintajärjestelmää, automaattista ilmastointia, kattoluukku on lasinen ja sähköllä tietenkin käyttöinen ja aurinkoverhot löytyy autosta tuolta takasivuikkunalta sekä takaikkunalta. Ja sitten on hierontatoiminnot löytyy tästä autosta ja sitten on ilmastoidut nämä etuistuimet. Metalliväri musta, kaksilla renkailla tämä auto tulee, alumiinivannetta 5.3 S-design ja koko on 21 tuumaa. Renkaat on sitten kummit niin sanotusti päällä 265-35R21, että ihan isoa ja matala profiilista. Lisäluukuvalot on takana lerillä, aurinkoverho löytyy, tuli mainittikin jo takasivun ikkunalla ja takana sähkökäyttöisesti, mukavuuspääntuet on takaistumien reunapaikoilla. Ikkunaturvaverhot eli sisäairbag ja näitä löytyy tietenkin normaalistakin autoista. Tämäkin on tietysti jollain tavalla normaali, vaikka vähän arvokkaampi semmoinen. Sähköiset lasinnoistimet edessä ja takana, Bluetooth handsfree liitäntä, TV-vastaanotot digitaalisella virittimellä, nahalla välistetty lämmitettävä monitoiminen urheilullinen ohjauspyörä ja vaihteen valitsimet on vivut tuossa ratissa. Radio CD-soitin teknologia 2 varustepaketti, joka on Audi Adaptive Cruise Control järjestelmällä. Sitten on Audi Active Lane Assist, aktiivinen kaistalla pysymisvahti, Audi Side Assistant, eli kaistan vaihtoapu, Night Vision, pimeä näköavustin, eli näkee tunnistaa infrapunan kautta lämpöä, voi pimeässä vähän ajaa turvallisemmin tuolla ja näyttää sitten visuaalisesti, jos on esteitä edessä. Audi Presence Plus järjestelmä, Head-Up Display tuulilasi näyttö, nopeusrajoitus tunnistin ja Top View kamera toiminnot akustiseen ja optiseen pysäköintijärjestelmään. Tämä on hieno auto ja tämmöistä hienoa autoa olet tervetullut tutustumaan ja tämä autohan siis löytyy Vantaalta Volkswagen Centeristä, joka kuuluu sitten Airporttiin ja VW-autoon. Tervetuloa!